Täällä on källikuriirit. Ja tänään me... Täällä on källikuriirit. Ja koska G-kiskurepat ei pudonnut... Joo, ei tässä tuu mitään. Putous iskureplat. Ihana suomalainen muja. Mä haluun sun numero. Ei tiedä. Tiedätkö mitä isi aina sanoo? No? Se sanoi, että en mä mikään lihamestari oo, mut kyllä mä sun lihoi voisin nuijia. Sä oot niin hirveen paremman näköinen kuin Cruisen Tomppa, niin saisiko mitenkään sun numeron kuule? Tykkäättekö te lätkästä? Koska mulla ois teille penalty shot! Miten ois? Haluuks lähteä munkaan rukoilla ja hinkkaa? Mitä mun tarvis tehdä, että mä saisin sun numero? Mä voin vaikka hakkaa sun vaijas! No, enpä tiedä. Haluaisit maistaa mun aimoa alamansikkaa? Hei, tiedätkö mitä? Me kaks makuuhuone. Bada bing, bada boom. Eiks se? Mulla on pieni muna. Mut iso sielu, joten saaks mä mitenkään teidän numero? Kaveri sai jo naarasta, niin haluaisit sä lähteä sit mun mukaan? Haluatteko olla tänään minun ullatustehtävän? Kari tarvitsee ullatustehtävää. Moikka hei. Voinko mä muiluttaa sut mun sänkyyn? Et voi. Mä pystyn tehtee sit putouksesta. Ei ku mie on tullut vielä uskoon, mutta mie voisi tulla teille. Okei, me ykkakonevi. Me kuus makuuhuone. Bada bing bada bung. Kreasin tässä ihan huikeet idiksiä, kato, täks illaks, niin oisko mitenkään, et jos sä kato, lähet mekeen, kato, kun mä kreasin niin hirveesti. You wanna give me a happy ending? Happy ending? Yes. So much for my happy ending. Here's happy ending for you. Yes, I want a happy ending. Hei kaveri. Yes. Mä voin tänä vuonna olla sun varamiehes. Kompaktilla. Oota, nyt joku varamies tuli tähän. Oh. Mulla on pieni muna, mut iso sieli, joten saisiks mä mitenkään joku teidän numero? Ei. Vagina kohti!